moottori pilotin selässä. Tuo siipi itse koostuu käytännössä pelkästään kankaasta ja narusta. Eli se on ihan tommonen pieneksi pakattavissa silloin, kun sillä ei lennetä. Sitten kun se levitetään oikein tuohon maahan, nostetaan ilmaa sinne, menee ilmaa sisälle, eli se niin sanotusti täyttyy. Ja tulee tuo siiven muoto esille ja se alkaa myös kantamaan sekä tuota pilottia että moottoria. Moottori on nyt tuolla pilotin takana. Polttomoottori. Ja se työntää pilottia eteenpäin, mikä pitää siis tuon siiven sitten myös lentotilassa. Varjoliitimillä lennetään lähinnä kesällä myös sitten ilman moottoria hyödyntäen termiikkejä eli lämmintä